No niin, nyt alkaa olla sitten pikkuinen kaikki valmista. Booma ja Rasmus Karjalainen tuossa keskiympyryssä. Ja näin Reitala puhaltaa tämän matsin käyntiin. Kannattajien suusta sieltä vaaditaan vapaa potkua, kun nyt tulee sitten hyvän näköinen KPV. Sirpilatse leikkaa hyvin tuonne keskelle. Sinne pallo myös pelataan. Sirpilatse ottaa haltuun, pistää sinne viereen ja näin tulee sitten KPV. Mutta hieman jarruja vedetään nyt kiinni. Sen jälkeen hyvä syöttö sinne Luokkalalle, pallo pyörii ja tästä tulee ensimmäinen. Saapa nähdä millaisen tilanteen tästä KPV luo. Ensimmäinen kulmapotku kotijoukkueelle. Käsi pystyyn ja sieltä lähtee tiukka sisäänpäin kierre. Jari Hirteen kolahtaa tuo ensimmäisen kulmapotkun jälkeinen nikkaus. Ja näin samassa sieltä sitten Rauhala nostaa pallon. Rauhala sitten meikäläisellä saattaa mennä kyllä Luokkalankin kanssa sekaisin, mutta toivottavasti jossain vaiheessa sitten hahmotetaan myös missä nämä herrat menevät. Vandelle. Sitä siihen viereen Jaire. Nousee kuitenkin sieltä nurmen pinnasta ylös ja ei ole sitten, ei tilanteessa sitten onneksi sen pahemmin itseään loukkaa. KPV:n toinen kulmapotku. Ja nyt katso, oliko Henri Myntti sitten, joka tuolta puolta käy ei ole Myntti tuolla maalilla. No joka tapauksessa kulmuri on annettu ja sieltä tulee kyllä, Ventiin pääsee sieltä nyrkkeilemään palloon. Saako siitä lopulta sitten Mendi pallon, jälleen tulee pallo boksiin ja nyt on loistavan näköinen paikka. Tästä pitää tykittää pallo pesään, mutta ei onnistu suoraan oikeastaan Ventinin syliin. No se Oulun rajaheitto. Siitä homma jälleen käyntiin. Keskitys, se tulee matalana nyt. Pahasti Luokkala nyt sählää tuossa tilanteessa, mutta siinä sitten ei oikeastaan Oulu pysty hyödyntämään. Sitten hyvä murtava syöttö sinne vasempaan laitaan. Sieltä Daudabaa sitten kipittää kuin hurmiossa tuonne boksiin. Koittaa siinä, en tiedä oliko tuo nyt kuti vai keskitys yhtä kaikki palloja edelleen pyörimään sinne maalin eteen. Ja siitä lopulta Ventiin pallon nappa. 13 maalia, kun sitten Aristote Booma on tuolla maalitekijä tilastossa ykköspaikalla 15 maalilla. Josta ja katsotaan nyt mitä tämä tilanne toisten tullessa on. Onko kohta 16 maalia, ei ainakaan nyt näytä siltä. Erittäin hyvin siinä Myntti. Seuraa on aivan iholla. Sitten alaspäin sieltä nurmella pistää pallon, mutta nyt on hirvittävissä vaikeuksia. No, tuohan on taitavan näköistä loppujen lopuksi tuo kikkailu tuossa, mutta kyllä näytti, että sinne Gilbert oli ensin itsensä kanssa pienissä vaikeuksissa, kunnes lopulta sitten pääsi tilanteen herraksi. Ja nyt tullaan Sipilän toimesta, nyt tulee Sipilälle paikka, tästä pitää ladata pallo tuonne verkon perille. Ei onnistu joukkueen kapteeni Aki Sipilä viemään KPV:tä 1-0 johtoon, mutta olipa loistava syöttö. Gomez hyvin siinä tuon pallon lopulta kaivaa ja nyt lähtee sitten vasemmalta. Eli katsotaan nyt mikä herran nimi nyt lopulta sitten oikein onkaan yhtä kaikki. Karjalaiselle tulee paikka tästä. Saako sitten jalkaa vapaaksi? Ei saa. Kovaa peliä nyt puolia toisia. Nyt odotellaan jo siinä. Ilmeisesti KPVkin alkoi odotella, että tuleeko tästä vapaa potkua vai ei. Ei tullut ja rajaheitto. Sinne alaspäin. Nurmos keskeltä Booma ja nyt on Karjalaisella sitten paikka, sieltä lähtee Laatu Kutian. Booma tykittää vielä tyhjistä pallon yli maalin ja vetää samassa sitten paidan silmiensä eteen ikään kuin kuvastamaan tuota omaa vetoaan ja loistava, todella upea Joonas Myllymäen torjunta siihen väliin näiden kahden laatupedon keskelle. Siinä Myllymäki kyllä ottaa kunnon paraatitorjunnan. Tuo oli selkeä highlight-kama. KPV:n vapaa potku ja sinne ryhmittäydytään pitkään jonoon tuohon boksin rajalle. Sieltä pallo boksiin pelataan Sirpilatsen pään kautta, se tulee Myntille, joka
rientää sitten pallon perään, vaarallinen tilanne, nyt siinä kyllä Venttiin pahasti sählää, ja tästäkö tekee KPV sen avausosumansa? Ei tee, vaan siellä soi Reitalan pilli ennen tuota kutia, ja näin sitten tilanne on paitsio, joten tuo tilanne sitten kuivuu kasaan. Tässä tuo siinä Venttiin jotenkin sählää, mutta siinä nyt hieman päättäväisyys ja tuollainen tiikerin silmä tuossa tilanteessa KPVltä. Gustafsson. Pallo pysyy kuin pysyykin kentällä. Taidokkaasti Gustafsson hoitaa tuon tilanteen, mutta lopulta sitten pallo tulee sinne Ramadin Kajelle. Ramadin Kaje saa takaisin. Keskitys tulee ja se tulee hyvin Karjalaiselle, joka jatkaa ykkösellä, mutta jatkaa ohi maalin rannikkoseudulla. Siinä ei nyt Palosaari saa palloa matkaan tuolta keltapaitojen välistä, mutta tämä harhasyöttöjä nyt sitten tuossa Oulun toimesta tuolla keskikentän pohjalla. Nyt siellä on useampikin mies sitten menossa, nyt menee sinne ja mikä tilanne tästä tulee. Sirpi Laatse, Nurmo saa sinne jalan väliin ja hetken näytti, että kimpoako pallo siitä lopulta tuonne maaliin. 45 minuuttia on täynnä, eli nyt mennään sitten lisäajalle. Sen tietoa ei tässä nyt sitten tietysti ei saada, mutta pitkä heitto se saadaan ja se tulee tuonne boksiin. Mendy ennättääkö pallon ensimmäisenä, tilanne jatkuu, nyt on paikka tulossa ja tästäkö se maali? Kyllä se tulee, mutta siellä on avustavalla lippu pystyssä ja näin ei pysty sieltä. Oliko Myntti, joka siellä oli pahanteossa? Ja Myntin kauden 6. maali, se jää, siitä tulee ainoastaan tuollainen inhottava harmaa painajainen, siitä tulee muisto yöllisiin uniin. Näin sitten KPVn rajaheitto, siinä Iiro Vandel kyllä yritti kipittää pallon perään, mutta syöttö meni kyllä aivan muille maille. Keskellä Jair Silva vastaan Sirpi Laatse ja edelleen sitten Palosaari ja lopulta oululaiset sieltä pallon itselleen kaapivat Gilberto ja nyt olisi tilaa mennä. Gilberto päättää kokeilla kaukaa ja sieltä tulee kyllä laatupommia, mutta niin on myös Myllymäeltä sitten laatutorjuntaa ja näin tästä seurauksena on Ase Oulun 3. kulmuri. Gilberto tuonne kulmalipulle menee. Tässä nähdään. Ai. Mainio. Maukas kuti. Ei onnistu Myntin pusku. Siitä puuttuu voima ja näin. Sitten Venttinillä ei tuossa ole ongelmia. Gilberto, Sirpi Laatse laukkaa kiinni, mutta ei saa. Sitten kaatuu siellä Booma. Siinä tulee jonkinlainen törmäys nyt ja Aristote Booma kieriskelee tuolla kentän pintassa, kun Ramadin Kaje hakee vielä jalkaa vapaaksi ja laukoo. Mendy ja Baa pallottelevat siinä ja Palosaari rynnistää pallon perään, saa sen loput ongittua sieltä Nurmokselta, pistää loistosyötön. Nyt on Sirpi Laatsen paikka, tästäkö ottelun avausmaali tulee Sirpi Laatse, Sipilä mukaan ja sieltä Mako Heikkinen torppaa tämän yrityksen. Myntti ja pommittaa palloa välittömästi takaisin tuonne yläkertaan. Nyt lähtee sitten vauhdilla oululaishyökkäys sieltä. Gomez. Tämä ensimmäinen tilanne hoidetaan, sen jälkeen nähdään kyllä loistava torjunta, mutta
Sepas Doku lähtee sitten kirmaamaan kohden KPV päätyä. Ravarin Kaije edelleen siellä ontuu jalkaansa, kun Nurmos sieltä Maash pääsee livahtamaan ja tulee sinne. Ja nyt on vaan paikka. Tästä täytyy panna pallo pesään. Ei onnistu painamaan siinä Daudaba palloa verkkoon. Ja näin mennään jo toiseen päähän. Muutama tilanne ja nyt on kova paikka jälleen. Ja sieltä nousee kortti sitten Rauhalalle. Viimeiselle vitoselle nyt käännytään, pallo sinne Bomalle, mutta Gustafsson hoitaa tämän. Sitten on Rauhalan työvuoro. Se päättyy hieman nolommin ja näin pallo sinne. Sepas pääsee toimittamaan ja nyt on paikka siitä Gilberto ja lopulta pallo on verkossa, mutta avustavalla jälleen lippu pystyssä. Toistamiseen tässä matsissa pallo on tuolla verkossa ja avustavalla lippu pystyssä ja kokkolalaisyleisö on tästä tuomiosta kyllä haltioissaan. Edellisestä tuomiosta se saattoi olla hieman eri mieltä. Näin. Molemmat ovat kertalleen saaneet pallon vastustajan verkkoon, mutta molemmat tilanteet on tuomittu sitten paitseksi. Tässä nähdään nyt hyvästä kulmasta. Ja joo, eihän siinä painetta ja rytmiä pitää hyvin, se jaksetaan kun Kulmurilla pallo peliin ja se tulee sinne maalille ja se on aivan maaliviivalla. Voi hyvänen aika, hyvä tavaton mikä paikka siinä oli AC Oululla lisäajalla ratkaista tämä ottelu, mutta pallo pysyi siellä kokkolalaisten kannalta kuivemmalla puolella. Lukemat tässä ottelussa tulevat kyllä olemaan näiden tilanteiden jälkeen 0-0 ja se on ihme ja kumma. Niin paljon on paikkoja tässä matsissa ollut ja näin siinä sitten käy. Peli päättyy ja Kokkolassa ei maaleja nähdä.